niinku, temperamentista, mikä voi tulla silleen eri tavalla eri kulttuureissa esille. Ja sitten meillä oli esimerkki, me puhuttiin silloin pukeutumisesta, että miten esimerkiksi niinku itellä suomalainen isä on reagoinut johonkin vaatekappaleeseen. Oh, this is the fucking Koska worst. siis oma rakas isäni, niin sillä on ollut just vaikka nämä reikäfarkut, nämä oli sika hyvä esimerkki, niin mun isä on ollut vaan silleen, että no ootko sä kaatunut noilla jotain. Ja sitten mä oon ollut vaan silleen, en, ja lähtenyt himasta. Mutta teillä oli tosi eri niinku. Joo, mulla oli silleen, että mulla oli kerran niinku semmoiset täysin revityt farkut. Sellaiset niinku, että from, tiedätkö, niinku from the täältä ylhäältä asti tänne alas. Ihan niinku täynnä semmoisia, mutta ne oli tosi tyylikkäät silloin. Niin, joo, niin muistan, tota, kinasta sai niitä. Joo, se oli joku thing. Niin muuten sai, mullakin niin, oli. Mä olin niin hienot. Jep. Tästä kuuluu siis, älkää